mitä sä odotat kolmannelta tulevalta tähdet tähän? No siis sehän on homma niin, että taso kovenee joka kierroksella. Tarkoitan sitä, että kun on nähty jo niin paljon fantastisia esityksiä, nyt pitäisi nähdä vielä niin kuin parempia ja isompia ja hienompia. Ja se ainakin osalle tulee olemaan tosi vaikea. Niin, mutta on kyllä hyviä. On kyllä hyviä artisteja. On. Ja sitten se kattaa sen vielä, nyt jos oikeasti mietitään tätä ikähaikaria, niin eihän nyt ikinä ollut tämmöistä. Niin. Ja sitten vielä, niin kuin, että nämä kaikki genret edustettuna siellä siis... Tämä räjähtää. No on nähnyt. Niin. Mitä kaikkea voi tehdä ja sitten ajattelee, että ei vitsi, miettinyt himassa, että jos mä pääsen joskus tuohon, jos tulee kolmas kausi, niin sit mä teen kyllä ainakin näin ja näin. Niin kyllä. Et ei tarvitse olla keksiä sitä niin kuin nollasta uusiksi. Meille ei riitä mikä tahansa. Musiikin historia kyllä tuottaa aika kovan määrän sellaisia biisejä, mitä ei vielä käytetty. Niin se on totta, kyllä. Ja esimerkiksi meidän, mä kuulin just meidän ensimmäisen jakson teeman. Mä en tiedä, no, saako sitä sanoa. Me ei tiedä. Kuiska. Niin. Kuiskaa meille niin, että kukaan ei kuule. Eikä! Onko näin? Oikeesti? Joo. Ja se on siis niin kova. Siis voiko semmoista esittää telkkari? Älä muuta sana. Paras työ. Paras työ. Joo. Paras työ ikin. Juuri näin. Päästään vaan dikkailemaan. Joo.